Kolmas levy olisi nyt tosiasia. Olemme puolivälin Legend of Dragoonissa nytten ylittäneet. Ja meren yli tässä olisi matkalla menossa kohti uusia mantereita. Lenus on päihitetty, mutta Loidi jatkaa edelleenkin kulkuansa eteenpäin. Ja mille se oli se yksi paikkakunnista, jota hän name droppasi, että sinne suuntaan matkalla, niin eiköhän sekin ole meillä päämäärä. Sitä ennen kumminkin välipysäkki olisi Furni-nimisessä satamakaupungissa. Furni the Water City oli paikkakunnan koko nimi ja muutama Stardustikin tänne kaupunki ollaan jemmattu. Vasemmalla suunnalta löytyisi itemikauppaa. Valitettavasti sinne ei itse asiassa tällä hetkellä tuota kautta pääse. Kyllä siis sinne tälläkin hetkellä pääsee, mutta vähän eri reittiä. Eli vähän tämmönen venetsialainen kaupunkisuunnittelu, että me tarvitaan vene, että me päästään joka paikkaan täällä kulkemaan. Kaksi kappaleen tosiaan Stardustia täältä löytyy. Ensimmäinen oli tuossa ja toinen on sitten muistaakseni vähän pisemmällä, kun ollaan kaupungista poispäin lähdössä. Mutta napataan se ensimmäinen siitä ja täällä sitten olisi laiturin pätkää, mutta ei me päästä ilman venettä kulkemaan. Ei ollut sinne yhtä parkkeerattu, niin jatketaanhan eteenpäin. Kyläläisillekin toki jutella voi, mutta ihan näin ajan säästämisen vuoksi niin ihan jokaiselle jo jää juttelemaan. Jonkin verran tässä nimittäin tarinaakin on. Ehdottomasti tässä samalla kun tämmönen välipätkä pyöri, niin täytyy huomaa, että osa näistä modeleista kyllä näyttää vähän tommoselta pahvihahmoilta. En tiedä mikä tässä oikein homman nimi on. Mä yritin käydä muidenkin tekemiä videoita katsomassa tästä kohtaa. Niin. Kaikissa niissä videoissa oli ihan sama, että osa näistä on ihan tämmöisiä 3D-modeleita 4-5 hahmoa nytten kerralla ja kaikki muut sitten näyttää tommosilta neljäsivuisilta paavihahmoilta. Että onko tämä nyt sitten emulaatiovirhe vai mikä on. Kaikki muut videot, mitä mä muilta ihmisiltä katsoin, niin näytti tismalleen samanlaiselta, että oliko sitten sama ongelma, että kaikki on emuloimista tätä vai mitenkä. Täytyypi pistää oma palkopiokoneeseen sisälle ja koittaa, että mitenkä se onnistuu. Ja miltä näyttää. Koska vähän omituista tuo vaikuttaa tällä hetkellä. Ehkä tähän nyt vaan sitten nykypäivänä keskittyy pikkasen enemmän. Mutta hölmöys näin on. Tai onko jotain rajoituksia, että kuinka monta hahmoa kerrallaan ruudussa voi olla. Ei ole nimittäin ensimmäinen kerta, kun tämän näköisiä hahmomodeleita ruudussa olisi. Toki vähän ikävää ruveta kolmoslevylle asti pelaamaan ihan vaan sen takia uudestaan, että näki sitten aidolta pelilevyltä, että näyttääkö se tämmöiseltä siinäkin. Kyllä mä vähän veikkaan, että mulla on varmaan jossain Pleikkari 2 kortille. Ainakin silloin aikanaan, kun oli tuo siirtymisvaihe, että Pleikkari 1:stä 2:een siirryttiin, niin muistaakseni mä kyllä kopiot niistä teidän siirrasin noille Pleikkari 2 levylle kaikki vanhat talletukset, niin olettaisin kyllä, että mulla siellä varmaan Legend of Dragooninkin talletukset on parinkymmenen vuoden takaa olemassa neloslevylle. Semmoisella voisi
joku kerta kokeilla. Niin on harmin vaan, että neloslevillä tuo kohtaus mennyt sitten tietysti ohi, että mä sitä tietenkään pääse enää tuossa kohtaa näkemään. No ei se sitten onnistu. No, ehkä mä joku päivä tämän pelin tulee vielä uudestaankin pelaamaan. Oletan ainakin näin kovastikin. Eli täällä on nyt sitten jotain ongelmaa kylässä. Aggressiivinen susi aiheuttanut ongelmia. Jonkin verran metsästäjiä tänne nyt kokoontunut sitten. Kuka saakaan palkkion sitten tämän pyydystämisestä. Sen takia tuossa aikamoinen häslinki torilla juurikin äsken oli. Eteenpäin kaupungissa. Katsotaanpa sinne kuinka hyvin mä taas sitä levy alkupään muistan, kun mä aina kokonaisen levy kerrallaan on etukäteen pelannut, niin jonkin verran tästä alkupäästä ehtii sitten siinä välissä jo unohtamaan. Elikkä jonkun kyläläisen lemmikki on ollut tuo susikamui, joka nyt sitten ruvennut ongelmia aiheuttamaan. Täältä sitten alemmalta tasolta niin löytyisi paikka, mistä näitä veneitä pääsisi vuokraamaan. Renttapoutti. Elikkä sotureille on luvattu, että pormestari maksaa veneiden vuokran. Ja tässä kohtaa tulee sitten rehellisyystesti, että ollaanko me yksi näistä sotureista, että saadaan sitä myötä vene ilmaiseksi. Valitettavasti, jos tässä sanotaan huijaten, että joo, ollaan me niitä, niin sitten tuo rupeaa vähän epäilemään, että ootteko te nyt sittenkään. Ei suostu veneitä antaa, mutta jos ollaan rehellisiä, niin keskustelu vaihtuukin tähän siihen, että ollaan Tiperoon puolella sankaritekoja tehty jo, niin tätä kautta sitten se vene meille saadaankin. Eli kannattaa olla rehellinen. Se on tämän jakson opetus. Tarkkaan säädeltyä tämä veneelläkin kulkeminen, kun oikein lisenssi tarvitsee sitä varten. Ihan ymmärrettävä, että tarviinkin lisenssi. Kyllähän olette nähnyt, miten nämä veneet tässä pelissä liikkuu. Eli ei tarvii airojakaan ollenkaan. Tämä on ihan telepatialla, miten nämä liikkuu. Voi ihan hyvinkin olla, että tämä vaatii vuosien koulutukseen, että pystyy veneitä tällä tavalla hyödyntämään. No niin, nyt on muutama reittivaihtoehto meillä käytävänä, niin mennään tänne etupuolelle takaisinpäin. Sanoin, että siellä oli se itemikauppa täällä ensimmäisen ruudun vasemmassa laidassa, niin käydään siellä pyörähtämässä ja katsomassa, että mitäs hyviä itemeitä sieltä mahtaakaan löytyä. Oikealle, jos tuosta oltaisiin menty, niin oltaisiin päästy siihen taloon, missä se pieni laiturin pätkä oli. Sinne meidän ei tarvi uudestaan mennä. Eli oltaisiin tosiaan tänne itemikaupan puolelle päästy kyllä jalkapeliin, mutta tämä ei suostu myymään meille mitään, ellei me tulla veneelle. Vähän omituinen käytäntö, mutta näin se täällä toimii. En rupea kommentoimaan maan tavoista yhtään mitään. Mutta muutenhan meillä nyt jo ollaan tosiaan kolmoslevylle asti päästy, niin itemikaupoista nyt ei oikeastaan tässä vaiheessa peliä enää mitään uusia itemeitä tulee löytymään. Deep Petrifierea te ette ehkä ole vielä tässä vaiheessa nähneet. Tosiaan petrification-efektiä aika harvakseltaan tapahtuu. Nyt tuo seuraava alue, mihinkä mennään, niin siellä tätä saattaa tulla, niin voimme nyt ehkä yhden ostaa jemmaa, mutta vähän epäilen, että en mä edes senkään vertaa tarvitsisi. Healing Fogia täältä löytyisi, mutta meillä pitäisi vielä Healing Priestsia olla jokunen kappale jäljellä, kylläpä vain. Niin niillä varmaan jo aika pitkälle päästään. Mitenkäs meillä noi muuten täällä tilanne, recovery-poolit on vähän hankalia itemeitä käyttää, niin myydäänhän ne pois.
kun parannusitemiä tarvii, niin viittisi sitä sitten jättää mahdollisuuden varaa, että tuleeko sieltä mitään hyvää vai ei. Kolmoslevy on kumminkin se vaihe, kun me ruvetaan noita healing priestejä sitten saamaan ihan kaupasta suoraan, niin se on se ehdoton hankinta, mitä me aina yritetään päkeissä pitää, niin ei ruveta mitään tämmöisiä recovery-pooleja käyttää, mistä saattaa jotain ihan tarpeetonta sitten tulla, kun se hätä on jo suurin. Vasemmalla puolella, mitäs täältä löytyy, Weapon Shoppihan täällä olisi, ja ei muuta kuin heti levyn alkupuoliskolle, niin vähätkin rahat tuulamaan, mitä meitä löytyy. Täällä muistaakseni ihan hyvää tavaraa nimittäin onkin. Ei muuta kuin muistiinpanot itsellekin auki. Dancing Dagger omituista, että se on tähän kohtaan laitettu. Justiinhan me tuossa kakkoslevyn loppupuolella ilmaiseksi yksi saati, ja kahdella me ei mitään tehdä, niin se me skipataan automaattisesti. Mutta mitäs kaikkea muuta täältä löytyy? Gigantto Helmi, Defenseen nostaa, Magic Attackia laskee. En ole Kongolilla Magic Attackia ikinä käyttämässä, niin helppo ratkaisu tämä näin saman tien päälle. Sitten täältä löytyisi Combat Juice, ja ei nosta statteja verrattuna noihin peruskenkiin, mitä me ollaan jo aikaisemmin saatu, mutta tuo ekstra tässä on, että Escape Rate ja Physical Attackilta 5% lisää omituisesti kirjoitettu, mutta tarkoittaa siis ihan käytännössä sitä, että evade prosenttia avoidaan se, sitä tuolla stattiruudussa käytetään, niin ihan sitä meinaa, että 5% säänsi, että väistetään Physical Attackia. No, nämä on suora upgrade, ei siinä mitään, mutta toi on aika, toivotaan sitä, että 5% nostaa avoidanseen, niin ei ole välttämätön ostos, ja sen takia skipatakin. Kolmoslevy on nimittäin vähän semmonen, että tässä rupeaa vähän rahasta pulaa olemaankin. Mulla on ehdottomasti kyllä tavaraa, mitä mä voin pois myydä, mutta näin muuten niin en rupea nyt mitään semmoista semitarpeetonta tavaraa ostamaan, jos sen tarvitse. Mitä muuta täältä löytyy? D-Stone amuletti Petrificationilta suojaa. Ei kiitos. Attack Padke, ehdottomasti hyvä itemi. Nostaa Physical sekä Magical Attack Poweria ylöspäin. 10% näköjään molempiansa. Ja mä yleensä aina näitä yhden kappaleen on ostanut ja Dartille sen laittanut päälle. En tota Magic Attack komponenttia tuossa kaipaa, mutta ihan tuo pelkkä tavallinen attack kun nousee, niin se on ihan se. Sen takia hyvä. Se on justiin se huono puoli, että yleensä vaikka toi tosiaan molempia statteja nostaa, niin harvaa hahmoa, mille mä niitä molempia tarvitsisin yhtä aikaa, että mieluummin se olisi hyvä, kun se nostaisi vaan pelkästään attackia tai pelkästään magicia attackia. Ehkä jollekin Rouselle, jolla mä vähän molempia saatan tehdä, niin sille saattaa hyvä olla, mutta muuten niin ei välttämättömyys. Yksi kyllä riittää minun mielestä ja mainiosti. Mitä muuta vielä löytyy? Elude Cloak täällä olisi. Nostaa chanssiä välttää Physical Attackia 20%. En tiedä minkä takia tässä puhutaan pisteistä, kun ne ihan suoraan prosentteja on. Ne sekoittaa vaan päätä suottaa enemmänkin. Näitä Elude Cloakia pystyy tuolla ykköslevyn puolellakin jo tulemaan. Yellowbird oli se rare mobi, miltä näitä saattoi droppeina tulla. Ihan ok itemi siinä vaiheessa. Kolmoslevyllä tämä on sen verran iso miinus statteihin, kun rupeat tätä laittamaan tuohon aksessorislottiin, että ei ole kovinkaan tarpeellinen itemi tuo mielestäni. Niin skipataan se siksi. Mitäs kalastajalla meille olisi asia? Meidän sankariteot on näköjään kyläläistenkin korvia asti jo päässyt meren ylitse. Mehän ollaan julkiksi. Eteenpäin sitten, eli ei frontti, vaan upper right on se suunta, mihinkä mennään. Pormestari olisi erittäin kiinnostunut jutustelemaan meidän kanssa, niin kai meidän täytyy sinne suuntaan lähteä sitten menemään. Klinikka löytyy tuolta oikealta eestä. Oikealla päin on reitti ulos kylästä, sinne me ei ihan vielä päästä. Siellä syvään hengittää joku näistä metsästäjistä blokkaamassa meidän tietä, että ei päästä pois ennen kuin ollaan käyty täällä jutustelemassa.
kaikkea muuta tekemistä meillä olisi kuin kyläläisten ongelmia kuulla, mutta kyllä me sen verran ymmärtäväisiä olla, että kaipa meidän täytyy nyt ainakin kuunnella, että mitä se asia tässä olisi. Ollaan me noilta muilta kyläläisistä jo kuultu, että mitä on tapahtunut. Ainakin osittain. Eli kertauksen vuoksi, jos tuosta ohi menee, niin Kamui-niminen susi on ollut kylässä Teo-nimisen pojan kasvatuksessa. Tähän asti mukava otus ollut, mutta muutama päivä sitten niin rupesi omituisesti käyttäytymään ja hyökkäämään aggressiivisesti kyläläisiä kohtaan. Niin susi nyt lähtenyt sitten kylästä Teomme mukanansa. Ja sotureita tänne jo entuudestaankin kovasti tullut, mutta pormestari vielä ehotti, että voitaisiin joukkoon liittyä ratkaisemaan tätä ongelmaa.
Shana tosiaan osasi melodian, jonka Dartin äiti on hänelle opettanut, ja Hassel on tismalleen saman melodian kuullut jo aikaisemminkin, niin tässä kohtaa jo melkein 99% varmuudella niin saatiin sitten se paljastus siitä, että taitaa Dart ja Hasheli keskenään se sukua olla. En tiedä, miten tuossa Japanin versiossa asia on selitetty, että onko se siihen jätetty sitten pikkasen enemmän arvailun varaa, mutta ainakin tässä englanninkielisessä versiossa, niin tästä jo aika hyvin voidaan johtopäätökset vetää, että kyllä taitaa iso isä ja poika olla tässä kyseessä sitten. Mikä on osittain mukava paljastus, osittain myöskin vähän ikävä paljastus, kun Hassel on kumminkin matkaa tehnyt tytärtänsä etsimään, ja vaikka tämä hyvä uutinen onkin, että lapsenlapsi löytyy, niin se tarkoittaa samalla myös sitä, että tuo Hasselin matka on ollut vähän tuhon tuomittu, koska niitin kylässä kumminkin Dartin äiti on jo kuollut. Kuulla näyttää jälleen kerran jotain omituista vaikutusta sanaan olevan. Ja nimenomaan tästä Moon That Never Setsistä oli kyse. No niin, yö on vietetty sitten, tarinaa, juonen pätkiä saatu vietyä eteenpäin, niin eikö lähetä jatkamaan kulkemista eteenpäin. Muutenkin täytyy ehdottomasti huomauttaa tästä koko Kamui Esuden tarinasta, niin tää on nyt ihan oikeastaan ensimmäistä kertaa niin kunnolla semmoinen vaihtoehtoinen kontentti, eli tätä ei käytännössä tarvitse edes tehdä ollenkaan. Mä nyt en tossa edellisellä pelailukerralla myöskään sanonut suoraan, että ei kiinnosta kuulla teidän ongelmista mitä, että pystyisikö nämä jutut skippaamaan sitten kokonaan vai mitä sinä olisi tapahtunut, jos olisin toisinpäin sanonut. Mutta tätä kyllä ongelmaa niin ei tarvitse edes välttämättä käydä suorittamassa, jos ei siltä tunnu. Ja sinänsä erikoista, koska muuten tämä on aika suoraviivainen peli tähän asti ollut, että ei me oikeastaan mitään olla pystytty skippailemaan, mutta nyt se on mahdollista, jos keskitytään jatkamaan päätarinaa eteenpäin, eli Lloydia jahtaamaan, niin se voidaan tehdä. Mutta jos haluaa aset muuten tehdä, niin voidaan me tämäkin sivutehtävä tästä suorittaa, ja sen mä myöskin aion tehdä. Täällä pitäisi jossain yksi startasti olla, aina hetki aika menee, että muista, että mikä se noista tynnyreistä hän mahtoikaan olla. Elikkä kaksin kappaleen näitä Stardusteja tästä kylästä löytyy. Eli ne on nyt sitten hoidettu alta pois. Mutta kyllähän minä lupasin teille mahdollisimman paljon tästä pelistä näyttää, niin ehdottomasti me tämä sivutarinakin tästä tullaan pois hoitamaan. Siihen ei nyt niin mahdottoman paljon aikaa tule menemään. Tietysti tästä videosta nyt taas mahdottoman pitkä tulee, kun mä sen hoidan tämän saman videon aikana, mutta menköön. Siinä oli taas tuo mun toinen talletustiedosto. Nyt ei ole enää mitään isompaa spoilattavaa pelkästään siinä nähtävissä, kun olisin sen näyttänyt, mutta enköhän mä sen blurrannut kumminkin ole pois. Tehän olisitte nähnyt, mikä on neloschapterin nimi. Se on jo liian iso spoiler. No ei. Fate and Soul oli tosiaan Chapter 3 nimi, jossa tuossa ohi sattui menemään. Ainakin itseltäni se meni ohitse. Mutta
Evergreen Forest olisi sitten uusi alue, mihinkä me lähdetään kulkemaan, ja ketkäs meillä ylipäätänsä on jäänyt edellisen levyn lopulta päälle, Shana ja Albert näköjensä. Shana käy... No joo, mennäänpäs tämmöisellä kokoonpanolla. Mä oon näin muuten kyllä nyt ruvennut vähän etukäteen suunnittelemaan, että keitä aamia mä käytän missäkin kohtaa, niin se vähän helpottaa muokin tietää, että mitä additioneja, dragomagicia ja muita mulla on missäkin kohtaa käytettävissä, niin helpottaa tätä mun nauhoittamisenkin suunnittelua pikkasen, mutta mä en tähän alkuun nyt ollut kirjoittanut itselleni, että mitäs mä tuossa muistiinpanon runilla olinkaan käyttänyt, niin sen takia täytyy nyt sitten vähän lennosta heitellä. Terapringin näköjen merulla otetaanhan se sulta pois, annetaan se Shanalle. Joku HP:täkin nostava itemi voisi olla ihan jees, mutta mennään tällä tavalla Albertille sitten se Bandits Ring, jos mulla niitä kaksin kappaleen nyt sitten oli. Siellähän se vähän nopeutta lisää. Sitten täytyy tietysti myös additionitkin muuten tässä katto. Aina levyn vaihon kohdalla täytyy vähän muistella, että mitäs tällä hahmolla mahtaakaan olla. Ja muutenkin, kun mä tässä käytännössä pelaan tämän pelin kaksi kertaa nyt läpi, kun mä en nyt ihan blindina tätä uskaltanut ruveta vetämään, niin täytyy taas tässä vähän unohtaa, että mitäs mulla olikaan tuossa viime pelailun jäljiltä, kun mä tämän kolmoslevyn jo ehdin tuosta kokonaan pois pelaamaan. D-Stone-amuletti siinä olisi ollut suojaamassa siltä petrification-efektiltä, mitä täällä metsässä saattaa tapahtua. Mut mä käytän sitten mieluummin body purifieria siihen, tai hetkinen rakynia mä en varmaan pystykään käyttämään siihen, koska hahmo on siinä kohtaa jumissa. Elikkä en pysty petrification-efektin aikana vuoroa muistaakseni käyttämään ollenkaan. Tuossa viime pelikerralla sitä ei muistaakseni edes tapahtunut mulle kertaakaan, niin en päässyt teoriani edes testaamaan. Muistaakseni näin se menee. Yksi asia, mistä täytyy itsekin vähän varovainen nyt sitten olla. Ollaan pelin puoliväli paikoilla nyt tällä hetkellä. Niin. Olette varmaan tuossa huomanneet, kun mä noita additioneita aina lennosta vaihtelen, että dartti on ehdottomasti omilla luvuillansa. Kyllä mä siitä aikaisemminkin olen moneen kertaan huomauttanut, että näin siinä tulee käymättä dartti ehdottomasti näitä nopeiten oppii, koska pakko on jatkuvasti darttia partissa käyttää. Niin, tässä varmaan kohta puoli mä rupeen tekemään tuossa randomeen kautta reitten kohdalla sillä tavalla, varsinkin niiden aikana, jotka mä leikkaan sitten tästä nauhoituksesta pois, niin mä rupeen varmaan dartilla sitten ihan vaan defendaamaan pelkästään sen takia, että ei käy sitten neloslevyn puolella sillä tavalla, että mä oon jo dartille kaiken mahdollisen saanut. Ei mun tarvitse kyllä itse asiassa tässä mitään talletuksia tehdä. Mutta ihan sen takia, että ei mulla mene käytännössä niitä vuoroja niin sanotusti hukkaan, että mä olisin jo dartille kaiken mahdollisen levuttanut. Saadaan vähän noilla muillakin hahmolla sitten kirittyä, koska kolmoslevyllä kumminkin ollaan ja aika lailla monet hahmoista darttia lukuun ottamatta niin edelleenkin käyttää ensimmäistä tai toista additionia, minkä oppi. Joten kirittävä on, ja varmaan jonkin verran kirintattavaakin, jos mä kaikille haluan sen viimeisen additionin jossain vaiheessa unlockata. Ja siksipä täytyy dartilla sitten vähän ruveta jarruttelemaan. Mieluummin sen tekee tässä nyt, kun neloslevyn puolella sitten.
Siinäpä se susi nyt nähtiin. Aika koukas otushan se oli. Hankala tilanne. Teo kumminkin haluaa sitä suojata, vaikka paljon ongelmia onkin aiheuttanut. Eli vaihtoehtoinen kontentti oli se tässä näin. Nyt voidaan päättää, että mennäänkö päätarinassa sitten eteenpäin vai hoidetaanko tämä pois. Kyllähän me se ehdottomasti hoidetaan. Mä en tässä edes tajunnutkaan sanoa, että mitä random encountereiden aikana tulee meidän monstereitakaan. Täältä löytyy 5 kappalehan niitä tässä olisi. Flying Rat on tuossa toinen ja Forest Runner sitten tuossa myöskin löytyy. Ei mitään erityisen erikoisia monstereita tässä. Monstereita, mutta tosiaan ei ole mitään semmoisia droppeja, minkä takia välttämättä nyt kannattaisi tähän kohtaan se enemmän grindaamaan jäädä. Ei ole myöskään semmoista kohtaa, missä pystyisi helttejä palauttamaan täyteen täällä Evergreen Forestissa, niin ei ole semmoinen hyvä grindispotti mielestäni tämä paikka. Elikkä mahdollisimman vähillä random encountereilla yritän tämän alueen päästä vaan ohitse eteenpäin sitten. Enkä mä muutenkaan tässä nyt 3. levyn puolella, niin aion missään vaiheessa pysähtyä ja jäädä pelkästään additioneja tai leveleitä keräämään, että tulee nyt tässä sitten automaattisesti mitä tulee. Lähinnä se vaan, että nyt täytyy ruveta jo näin pelin loppupään kannalta, niin ruveta pikkasen suunnittelemaan missä vaiheessa mitäkin additioneita millekin hahmoille levutetaan. Mahdollisimman tasaisesti nimittäin haluaisin jakaa. Yksi random encounter olisi tähän kohtaan vielä kumminkin ihan jees sanana näköä, nimittäin juurikin leveliä saamassa. Eli pikkasen sokkeloinen on tämä metsä tässä kohtaan. Tuossa olisi muutama eri reittivaihtoehto ollut. Monet niistä on kumminkin tässä vaiheessa vielä suljettua, niin sen takia mä en mennyt vaan suorinta reittiä, mihinkä Teo ja Kamui tuossa hyppi. En tiedä, lausutaanko se susi Kamuina vai mitenkä K-A-M-U-Y, Kamui-Y, ei oikein onnistu suomalaisen suuhun taipumaan tuommoinen sananne. Oletan, että se on Kamui. Pikkasen olisi porukkojen vahinkoakin tässä ottanut, mutta ei kai se haitta. Parannetaan sitten jälkeenpäin. Yllättävän kovaa nää kumminkin onnistuu lyömään. Alberttiin nyt varsinkin sattuu, kun toi fieri-efekti on päällä. Ei vitti tuhlata siihen tässä vaiheessa nyt mitään resursseja. Vaan otan tuossa tulevassa bossitaistelussa sitten Dragoon Spiritillä sen pois. Onneksi nyt tuntuu sanaan kumminkin enemmän vahinkoa tekevän. Mikä nyt ei tietysti ole hyvä, kun sanalla kaikki väite helttiä, mutta Tirabringi, hyvä iteemi, automaattisesti parantaa pikkasen. En valehellu, kun ykköslyvillä sanoo, että se Tirabringi on ehdottomasti yksi pelin parhaista itemeistä. Kyllä se melkein tässä on ollut koko ajan, kun mä oon pelissä mennyt eteenpäin, että jollekulle täytyy se Tirabringi aina laittaa päälle. Kätevä itemi ja myös erittäin hyvä defensive itemi kumminkin kyseessä. Tässä nyt vähän joudutaan sitten defendiä käyttämään, ettei henki lähde saman tien. Sen verran vahinkoa tuossa kumminkin tapahtuu. Se olisi varsin mukava, jos 2 tuommoista defensive itemiä, tai siis ei defensive itemiä, vaan siis ihan accessori itemiä, näin ylipäätänsä voisi käyttää, niin voisi toinen sitten olla vähän hyökkäyspainotteisempi ja toinen sitten defensiivisempi. Nyt joutuu aina niiden välillä jommankumman valitsemaan. Hyviä aksessori-itemeitä olisi, mitä muuta voisi käyttää, mutta kun yksi slotti on vaan vapaana, niin sitten täytyy ne parhaat käyttää. Teraprim ringi on se top 3 itemeihin menevä. Pakkoin sitä oikeastaan käyttää. Sanalle siitä nopsaa leveli. Tuli nimittäin ihan hyvään kohtaan tämä muutenkin. Tuleva
spoilaamani bossitaistelu nimittäin löytyy tämän ruudun puolelta. Juurikin oltiin tilannetta purkamassa pelkästään puhumisella, niin sieltä piti sitten muitten tulla paikalle pilaamaan tämäkin hetki. Elikkä Kamui on vaihtoehtoinen bossitaistelu. Ei me nyt voida nuorta poikaa tänne pulaan jättämään. Ja Expaa tästä saa tietysti, niin totta kai se on se ykkösyy, minkä takia me tänne tultiin. Expa voittaa kaiken. Jäin tässä tosiaan pääreitin varrella tämä sivutehtävä on, niin miksikö emme tekisi sitä pois? Elikkä tää nyt oli ehkä vähän tyhmä liikesanalla hyödyntää tätä spesiaalia, ettäkin komentoa, koska ei saada siitä sen isompia bonuksia. Lähinnä halusin vaan kaikki muuttaa mahdollisimman nopsaa alta pois. Saan Albertilta Fierin pois, saan Rowstormin nopsaan päälle. Ja myöskin sanalta Dragooniformin mahdollisimman nopsan pois päältä, niin voin sitten vaihtaa Magickiä jättäkin itemitten puolelle. Kamui nimittäin varsin nopeasti kovaa vahinkoa pystyy sisään laittamaan, niin ei muuta kuin suojaukset vaan mahdollisimman nopsan päälle ja sitten vaihdetaan itsekin hyökkäämään. Eli sen 1000 helttiä tällä on, niin ei mitenkään äärimmäisen mahdottomasti ole. Mielellään nopsaan tämänkin alta pois hoitaa, niin sitten liian kauan aikaa tähän mene. Ehkä tätäkin olisi voinut optimoida siten, että olisin vaikka ekan vuoron käyttänyt ja Dartille heittänyt tästä jotain repeat-itemeitä päälle. Ja sitten vasta Final Bursti heittää 2 kertaa, se mitä jo tekee varmaan yli 1000 helaa. Mä nyt jälleen kerran mietin, että mitäs kaikkea repeat-itemeitä mulla kakkoslevy jäljiltä, että onko mulla edes kaikkia niitä, mitä mä meinasin käyttää mielessäni. Niin no, 400 elttiä, niin tuokin nyt jo reilu 10% vahingosta oli siinä pelkästänsä. Sanalta formi pois ja sitten kohta katsotaan, saadaan itemikommandi taas auki, niin mitäs kaikkea mä voin täällä sitten hyödyntää. Ja tietysti sä siihen sanaan sitten heti hyökkäät, kun se Dragooniformin tuomat bonukset putoaa. Nokkela otus. Turhaa me mitään Wingblasteria ruvetaan tässä käyttämään. Säästetään toiset 20% MPtä mieluummin toiseen Rowstormiin, jos tässä niin pitkään saattaisi venyä. Kyllä se nyt kovasti sanaan kimppuun käy. Täytyy jo vähän huolissa olla, että mitenkäs meillä Heltin kanssa sitten käy.
Elikkäs katsotaas nyt mikä oli speed up itemi tilanne. Speed up itemi kyllä löytyy jo, mutta mitäs muuta repeat itemiltä meillä nyt olisi. Sixstonesta ei vielä niin hirveästi ollut materiaa sieltäkin. No, se tietysti on hyvä. Toki ei täällä ollut ihan niin paljon kaikkea semmoista, mitä mä muistelin, että mulla tässä kohtaa oli. Kolmoslevyn puolta nimittäin löytyy hyviä repeat itemeitä. Ne ehdottomasti kaikki pois kerätän. Saadaan tästä Dragoonformit tuulottua nopsaan pois. Voidaan sitten kohta vaihtaa. Mä muuten nyt mietin kokonaan. Mulla oli kyllä ihan toisenlainen suunnitelma tässä alun perin, että mitä mä tässä bossitaistelussa teen. Nimittäin se kaikkein järkevin taktiikka tässä on, niin itse asiassa nyt kun mä tässä liian myöhään muistin, niin ei kannata itse asiassa Dragoonformia tuhlata alkuunsa välttämättä pois, ellei sä ihan varma, että sä pystyt tekemään mahdollisimman paljon vahinkoa tähän alkuunsa, vaan mieluummin tekee niin päin, että oottaa alussa, että kamui tekee jotain ikävää, sillä muistaakseni jotain fieri-efektiä tai muuta oli, mitkä saattaa kaikkiin kolmeen tulla yhtä aikaa, sitten vasta käyttää special commandin, niin saadaan nuo status-efektit clearattua sitten pois. Mutta eihän minä semmoista nyt enää tässä vaiheessa muistanut. Voi olla, ettei tämmöistä ikävyyttä tapahdu, ja vaikka tapahtuisikin, me voin kyllä sitten jotain muitakin itemeitä käyttää. Mutta eiköhän me ruveta sitten kokeilemaan, että mitä näistä attack-puolesta mahtaakaan löytyä. Jotain hyvää, kiitos. Non-elementaalihan tämä on, että siinä mielessä nyt kaikki on oikeastaan se ja sama, että mikä itemi sieltä mahtaa tulla. About yhtä paljon kaikki tekee vahinkoa. Materiaali sieltä meni selvästikin oikeaan targettiin. Ei muuta kuin toinenkin vaan pois. Vielä jotain kovempaa, please. Aha, se on sitten Thunderia sitten koko ajan. Tää taitaa olla se kaikkein tehokkain. Ei tarvitse mua edes rämpyttääkään. Katsotaan, se oli joku 350 se basic juttu tämä. No joo, no eipä se hirveästi enempää tee. No nimittäin ne single target jättäkin itemit oikeastaan yhtä hyviä kuin nämä kaikkiin tehokkaimmatkin, jos vaan osaa rämpyttää. Kumminkin on jaettu kaikkiin targetteihin, niin sen takia niin paljon sitten loppupeleissä kumminkaan vahinkoa tee. Vaikka harvinaisempia ja arvokkaampia itemeitä olisikin. Jaa, ei meillä sitten oikein Albertilla muuta käyttöä ole, muuta kuin vaan physical attackia sisään. Hetki menee näköjään taas ajoittamisen kanssa. Tuolle opettelu, että ne perfektit sieltä saadaan pois. Ei oikein mitään feedbackia ole, että painoinko liian aikaisin vai liian myöhään, niin vähän tuntumalla täytyy tehdä. Tuossa taisi ainakin yhden painolluksen pistää vähän turhan myöhään. Se on sen verran tarkka. Mitä single targetti spellejä meitä täältä nyt löytyy? Tää on kaikki. Dancing Gray on kaikki. Ray Twisteri, sekin on kaikki. No. Onpas nyt huonosti vaihtoehtoja sitten jäänyt. Siinä tapauksessa mä kyllä taian vaihtaa normiattekin puole. On se yli puolessa heltissä. Mä yritän mieluummin saada kaikille SP:tä tarpeeksi ainakin sen verran, että pystyy vuoroksi vaihtamaan tästä vuotoa. En osaa näköjään puhuakaan enää ollenkaan. Niin se on, kun pari viikkoa pidät aina taukoa nauhoitusten välillä, niin sitä aina unohtaa, että mitenkä sitä mikrofonin edessä puhutaan. Tartti on jo aika ikävästi vahinkoa ottanut. Tämä tyyppi varmaan tuossa kohta puoleen harkita Healing Breeze heittämistä. Teppäspä kerran vielä vaikka vahinkoa, niin sitten olisi hyvä hetki heittää. Eli tästä taitaa nyt tänne status-efektit tulla, ja meillä ei kyllä nyt sitten sitä... Joo. Tää oli se ongelma. Elikkä nyt me ollaan sitten kaikki yhtä aikaa jumissa. Materiaali sieltä taisi vielä... Ei, se oli itse asiassa myöskin pudon. No,
Ei tässä nyt taisi sitten oikein auttaa, mutta kun hiilata vaan ja odottaa, että Kamui rikkoo nämä efektit sitten alta pois meidän puolesta. Sanallakin se ehkä toimii, jos mä vaan hyökkäisin ne. Pystynkö mä edes targettaa omia partimempereitä ättäkeillä? Rupeaa menee erittäin tekniseksi. No, nää näyttää tällä tavalla klieraantuva. Mutta tämän takia, kun kumminkin, niin kannattaa vähän varuilla olla heltiä muun puolesta, että sieltä saattaa jotain ikävää efektiä tulla ja sitten pystykään puolustautumaan enää ollenkaan. Ei ehdottomasti mikään äärimmäisen kova haaste tämä taistelu ole, mutta kannattaa varautua, että sieltä saattaa jotain ikävää yhtäkkiä tullakin. Ihan takia okei, okay, tähän taisteluun kannata tosiaan lähteä. Yes. Joko se rupee punaisen puolella olemaan, kylläpä vain. Eiköhän tämä normi jättäkellä tästä loppuun mene. En nyt tiedä mitä mä suotta säästelen. Ättäkin ite meitä. Ei niille nyt niin mahdottomasti käyttöä tuossa muutenkaan ole. Eli jos voi hyvä, kun mä ne päkeistä saisin pois. Tilaa viemästä. Muutenkin, kun noita repeatia teemme tässä nyt taas tämän levyn puolella muutama tulee lisää, niin meillä rupeaa toi inventoritilani entistä enemmän käymään ahtaaksi. Ja eihän minä tosiaan niitä kaikkia itemeitä välttämättä tarvittiskaan niistä repeat-itemeistä, kuten olette nähneet, niin en mä niitä kaikkia käytä, vaan tuntuu jotenkin väärältä myydä niitä pois. Ainutlaatuinen itemi, mitä voi rajattomasti käyttää kumminkin, niin harmi, olisipa joku pankki edes, mihinkä ne saisi laitettua sivu. Ei tulisi paha mieli niiden myymisestä. Saattaa mennä vähän tarpeettomaksi hilaamiseksi tämä näin, mutta pelataan nyt varman päin. Muutama vuoro tässä vielä menee. Koitetaan taas Albertin Dragunattakin laittaa, olisiko siinä jo tarpeeksi. Ei taida vielä ihan olla. No, taisi olla edelleenkin liian myöhään pari painallusta. Semmonen tuntumasysteemi toi koko Dragunattakin juttu. Välillä teit sen 20 kertaa putkeen, ei mitään ongelmia. Sitten kun sä kerran sen feilaat, niin sitten tulee semmonen pieni epäilys, että painanko mä liian aikaisin liian nopsaa, mitä tässä tapahtuu. Simppelit inputit, mutta siltikin kerran feilaat, niin sitten rupeet epäilyttää aina, että eihän mä osaa tätä enää ikinä tehdä. Shanaa siitä näppärästi Killing Blow vielä sai. Ei tule siitä kumminkaan mitään ekstra pisteitä. Mutta hoidettu on. Ei kultaa ollenkaan, mutta 8000 expaa sekä Darkness Stone tästä palkinnoksi vähentää Dark Elementin damagea 50%. Tolle on oikeastaan yksi ja ainoa bossitaistelu, milloin tästä se enempää hyötyä olisi, mutta mikäpä ettei. Ei meillä tuossa armoripuolen inventorissa kumminkaan tila pääsee ikinä loppumaan. Kaikki käy. Leveiltä siitä näppärästi kaikille paukku.
ongelma on nyt siis kutakuinkin ratkaistu. Ensin tehtiin vahinkoja, sitten kumminkin parannettiin jälkeenpäin, mutta eipä tuon kokoisesta sudesta enää taida se enempää harmia olla. Eli tämmöinen sivutehtävä ei ole välttämättömyys, mutta osittain kumminkin tuohon kolmoslevyn päätarinaan tämäkin juttu liittyy, niin kyllähän tämä ehdottomasti tässä kannatti näyttää pois. Videon pätkäsen tähän näin kyllä ehdottomasti muuta, että saan nauhoituksen fiksuun kuntoon, mutta mä käyn vielä varmaan off-kameran puolella, niin pyörähtään tuolla furnin puolella ja jatketaan sitten tässä tarinassa eteenpäin kumminkin. Onneksi leikkaamalla pystyy tämmöisiä hienoja taikatemppuja tekemään.